tämän tilaisuuden teemana oli tosiaan uusiutuvan energian liittyvät myytit ja niiden murtaminen. Viimeisessä keskustelussa tuntuu, että aika paljon on erilaisia väittämiä lentelee ilmassa ja vaikka on tavallisen kansalaisen aina tietää, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä. Meillä on esimerkiksi VR:n niin pitkiä sähkösopimuksia, että kun Honkajoella se olisi niin yksinkertaista syöttää siihen verkkoon. Mutta sähköyhtiöiden väliset sopimukset estävät, että se olisi niin kuin kansantaloudellisesti tehokasta. Ja siinä mielessä mun mielestä tämä keskittyminen uusiutuvan energian osalta pitää olla tosi aktiivista ja meidän pitää tuoda julkiseen rakentamiseen valtiovallan tiettyjä edellytyksiä, jotta me pystytään säätelemään lainsäädäntöä niin, että kun Poriin tai Raumalle tai Nakkilaan rakennetaan julkinen rakennus, niin sillä pitää olla uusiutuvan energian standarditaso. Me edellytetään jokaiselta julkiselta rakennukselta omaa energian tuotantoa niin, että on se sitten maalämpöä, aurinkosähköä tai tuulivoimaa. Et viimeksi tuossa oli tilaisuus maa- ja metsätalousvaliokunnan kanssa käydä Kiinassa, niin se oli aika uskomaton kokemus, että huomata, että katulampuissa oli sekä propelli että aurinkopaneeli. Yksi asia, mikä liittyy taas siihen, että kun ajoittain energiaa, sähköä tulee jopa vähän yli tarpeiden ja puhutaan aina sitä tammikuun paukkupakkasista, jolloin tosiaan sitä energiaa ei saada tarpeeksi. Ja tähän asiaan yksi tärkeimpiä ratkaisuja on kysyntäjoustojen lisääminen. Ja se kuuluu ehdottomasti, kun puhutaan energiapaletista, niin se kuuluu ehdottomasti osana siihen, että miten energiaa varastoidaan, miten sitä pystytään sitten syöttämään niinä hetkinä, kun tulee kulutuspiikkejä. Ja ehkä tästä kysyntäjoustosta meidän asiantuntijat voisivat kertoa vähän enemmän, mutta se on aivan keskeinen juttu. Siitä ei ole vielä hirveästi puhuttu, koska näihin samoihin vasta-argumentteihin törmää ihan joka paikassa, että miten se tammikuun paukku pakkaset. Niin kysyntäjousto on yksi asia, millä niihin pystytään vaikuttamaan. Tämä minua kiinnostaa myös tämä kokonaisuus kylmänä talvipäivänä, koska näihin myytteihin, mitä nyt on törmännyt julkisuudessa, niin kuuluu muun muassa se, että talvella ei tuule, ja tuulivoimaa ei saa sen. Talvella ei paista aurinkoa, ja silloin ei saa aurinkosähköä, ja talvella lämpöpumputkaan ei toimi, vaan silloin pitää käyttää sähköä lämmitykseen. Mä olen asiantuntijat vastata tällaiseen. Mitä jälkeen tässä nyt sitten on tässä koulussa? Joo, otan tuohon kysyntäjoustoon yhden niin kuin tämmöisen näkökulman, josta ei ole hirveän paljon puhuttu, että nythän, arvaatteko paljon oli Suomessa poraa reikää porattu lämpöpumppuja varten? No ette varmaan arvaa, niin sitä 20 000 kilometriä tämmöistä energiavarastoa, joka on käytettävissä käytännössä energiavarastona, jonka siellä toisessa päässä poraa reikää on tämmöinen lämpöpumppu, joka käyttää sähköä ja voi sitten tarvittaessa levätä. Ja sitä voidaan esimerkiksi jäähdytyskäytössä ajaa toiseen suuntaan, ja sitä varastoa on niin todella paljon. Ja nyt jos on tämmöiset kuormituksen ohjausjärjestelmät kunnossa, jolloin sitä porareijasta voi ajaa niin ennakkoon vähän taloihin tavaraa, tai sitä voidaan pitää sitä pumppua seisomassa, niin siellä on varmaan 1000 megawatin tämmöinen kuormituksen ohjausmahdollisuus pelkästään maalämpöpumpuissa ja lämpöpumpuissa. Tämä on varmaan niin kuin yksi asia, joka tulevaisuudessa tulee merkittävä. Nythän on joitakin biolattikohteita tehty, että niin kuin sähkölämmitystä käytetään tämmöisenä virtuaalivoimalaitoksena. Mutta uskoisin, että 2030 Suomessa ei lämmitetä yhtään taloa suoralla sähkölämmityksellä eikä öljyllä. Eli täytyy niin kuin suoraan mennä jo sen tyyppisiä systeemiä, jotka on myös tulevaisuudessa käytössä. Ne on varmasti niin kuin ainakin valtaosiltaan lämpöpumppu tai biopohjaisia sitten. Auringolla toki niitä tuetaan. Lämmittääkö lämpöpumppu talvella vai ei? No, otetaan nyt niin kuin meidän heikoin pumppu, se on ilmalämpöpumppu, ilmasta tai ilmaa tekevä lämpöpumppu. Tänä päivänä uusimmat pumput 25 asteen pakkasessa antaa kertoimella 2. Eli jos verrataan suoraan sähköön, niin puolet vähempi tarvitaan tehoa sekä energiaa lämmitykseen ilmalämpöpumpulla. Maalämpöpumppuhan on täysin tunteeton pakkasille. Sillä on just sama aikaa kalliossa,
talvipakkasella. Ja maalämpöpumppu ottaa 2/3, tänä päivänä ehkä 3/4 energiaa sekä tehoa sieltä tuota porareiästä myös talvipakkasella. Ja siinä talossa on massoja, varaissa on massoja, se voi tarvittaessa levätä se pumppu, jos toiset sattuu sitä tehoa enemmän tarviaan. Eli erittäin hyvä mahdollisuus myös tämmöisen kuormituksen ohjaa. Joo, tämä myytti siitä, että talvella ei tuule elää Suomessa vahvana. Tosiasiahan on se, että talvella tuulee huomattavasti enemmän kuin kesällä. Eli talvi on sitä aikaa, jolloin kulutetaan paljon energiaa, mutta saadaan myös tuulienergiaa. Näissä viimeisen 8 vuoden aikana, kun on ollut paukkupakkaspäiviä, niin niistä hyvin harva on ollut oikeasti täysin tuuleton. Tänä talvena niin kävi, että ei paukkupakkaspäivänä tuulut. Että siihen ei tietenkään voi aina luottaa, että aina tuulee. Et yksi nämä kulutusjoustot on siitä hyvä mahdollisuus, että silloin voidaan myös kulutusta helposti säätää, mutta sehän tulee vain, jos niille annetaan markkina, missä ne voi kehittyä. Eli yksi mitä pitäisi tehdä on se, että kuluttajalle annetaan sen sähkömarkkinahinta, hintasignaalin tulla kuluttajalle asti, jotta hänellä on syy olla laittamatta sitä pyykinpesukonetta päälle silloin, kun sähkö on korkeimmillaan ja sähkö on kalleita. Eli niitä on jo tällä hetkellä käytössä semmoisia mekanismeja, joilla pystytään kodissa kaikkia sähkölaitteita hallinnoimaan. Ja vaikka sitten laittaa se lämpöpumppu, miksi kalleeksi tunneeksi kiinni, jättää pesukone laittamatta päälle ja sähkösauna. Se ei tarkoita, että kenenkään tarvitsisi asumismukavuudesta tinkiä. Mutta sitä myötä, kun tämmöisiä mekanismeille annetaan markkina, niin niitä kyllä kehittyy. Tosi tärkeää on nähdä nämä kaikki mahdollisuudet, mitä tällä hetkellä jo on olemassa. Ja mä oon hurahtanut tuohon valosähköön. Mä en puhu enää aurinkoenergiasta, vaan mä puhun siitä, että on valoisuutta, se riittää tuottamaan sähköä. Että meidän ei tarvitse välttämättä yhdistää sitä auringon valoa, vaan riittää todellakin valoisuus. Ja kun tiedetään, että talviaikaan, kun se lämpö ja niin sanottu valokenno on viileimmillään, se tuottaa kaikkein parhaiten sähköä. Eli talvi on juuri sitä otollista aikaa, jolloin meillä osassa maata on kuitenkin hankija, joka tavallaan niin kuin korostaa sitä valoisuutta meillä ympäri Suomea ja antaa niin kuin mahdollisuuden ymmärtää sen, että kun valo riittää tuottamaan sitä sähköenergiaa, niin yhdistettynä tämmöiseen varastoivaan järjestelmään, joka on maalämpö, niin pystytään vuorokauden tarpeet tuottamaan sillä valosähköllä, jolla käytetään niitä lämpöpumpun moottoreita, mutta myös käyttövettä. Meillä tulee ehkä siinä vielä tällä hetkellä teknologisesti, niin semmoinen 2 kuukauden. Meillä on jo. Ei meidän tarvitse odottaa, että Aalto-yliopistosta tullaan sanomaan, että tulevaisuus on positiivinen ja me voidaan kotitalouksissa tulla toimeen ilman hiilidioksidia tuottavilla järjestelmällä. Meillä on ne kaikki jo nyt olemassa. Nyt on vaan tahdon kysymys siitä, että me saadaan valtiovalta ymmärtämään tämän, että annetaan ihmisille mahdollisuus valita se. Tarvitaanko me siihen taloudellisia kannustimia investointien muodossa? Se on harkittava asia, koska mä näen, että tämä on liiketaloudellisesti jo nyt kannattavaa myös ilmalämpöpumpuilla ja maalämpöpumppujen, kun näistä tehdään tämmöisiä yhdistelmiä niin, että me voidaan hyödyntää sitä, mihinkä me voidaan varastoida. Teknologia menee koko ajan eteenpäin. Tässä yhteen ääneen todistetaan, että tekniikka on, ongelmia ei ole, mutta mikäli näitä järjestelmiä ei tällä hetkellä asenneta eikä investoida. Se on vaikka tosi yksinkertainen syy. Siitä ei saa mitään hyötyä. Jos saat 25 amperin tai 35 amperin sulakkeen takaa sähköä samalla hinnalla ympäri vuoden, niin miksi sä investoit penniäkään siihen tai senttiäkään?
Eli nyt jos kerta tuottajalle, sähkö maksaa, sähkön tuottaminen maksaa, tehon tuottaminen maksaa enempi talvella, niin jos se jotenkin ohjattaisi siihen kuluttajahintaan se tuotantokustannus ja sillä tavalla ruvettaisiin saamaan takaisinmaksuaikaa sille kuormituksen ohjausjärjestelmälle. Kyllä ne investoinnit lähtee liikkeelle. Täytyy muistaa, että ei ne vaikka poliittisesti yrittäen tai täällä oikein kovasti loppaa joku yhdistys, niin kukaan ei laita ei sitten mitään omia rahoja kiinni. Heti kun kuluttaja lähtee saamaan sijoituksilleen sijoittun pääoman tuottoa, niin lähtee tavara liikkumaan. Eli oikeastaan aivan turha syytetä esimerkiksi lämpöpumppualaa, että me aiheutetaan tehopiikkejä tai jotain muuta. Ei me ensinnäkään aiheuteta, me sitä tehopiikkiä ohennetaan vähän, kun me syödään sieltä sitä energiaa. Mutta jos siitä tehosta joutuisi maksamaan, niin mä luulen, että lähienergia-ala yleensä lähtisi reagoimaan siihen todella nopeasti ja kuluttajat lähtisi investoimaan siihen rahojaan kuormituksen ohjauksen. Tällä hetkellä siihen ei ole mitään syytä. Kiitos energiayhtiö. Olisiko nyt semmoinen aika, että jos yleisesti joku haluaa kysyä kysymykseen, niin voidaan lähteä juoksentelemaan tämän mikrofonin kanssa. Onko kenelläkään? Joo, Heinosen Janne. Tuosta kysynnän joustosta, niin onko sitä keskusteltu poliittisissa piireissä, että miten esimerkiksi sähköautojen varastointikapasiteettia voisi hyödyntää, kun ajatellaan vaikka lämpöpumppua talossa ja sitten on aurinkosähköpaneelit, niin pumppuhan käy vuorokaudessa yöllä, päivällä, silloin tällöin, ei koko ajan. Ja sähköä tulee vain sitten, kun aurinko paistaa tai valmistaa. Niin pitäisi saada vuorokausitasolla varastoitua, jotta se yölläkin voitaisiin purkaa. Ja jos on sähköauto ja siinä on aika iso akku, niin sinnehän sitä voi varastoida, kun akut muuten maksaa tosi paljon, että pelkästään sitä varastointia varten akkujen hankkiminen on ainakin tänä päivänä tosi kallista. Niin mitä Norjassa nyt tehdään, niin siellä ollaan voimakkaasti panostamassa sähköautoihin siirtymistä. Onko Suomessa minkälaista ajatusta herännyt tästä ja sen olla yhdistää sitä tähän kysynnän joustokonseptiin? Tämä on hieman valiokuntakohtainen kysymys, mutta verojaostossa, valtiovarainvaliokunnan verojaostossa käytiin läpi sitä, että auto- ja ajoneuvovero kun uudistetaan, niin voisiko sekä auto- ja ajoneuvovero tehdä sellaisen 4 vuoden ajanjoutuksen, koska niitä sähköautoja on sen verran vähän vielä. Mutta tehdään sen takia määräaikaisesti, jos käyttö yhtäkkiä rupeaa lisääntymään, se rupeaa näkymään auto- ja ajoneuvoverossa molemmissa, ja sitten voidaan arvioida asiaa uudestaan. Tämän verran mä saan vastata tähän kysymykseen.